Joona tässä OP:lta, moi. Mulla on täällä tänään haastattelussa meidän osakestrategi ja tuore tutkimuksen johtaja Antti Saari. Terve Antti. Morjes. Antti, tänään julkaistiin tuore OP:n sijoitusstrategia. Mitkä on OP:n näkemykset, mitkä on tämän vuoden markkinateemat? No kyllä mä nostaisin oikeastaan kaksi isoa teemaa esille. Eli ensimmäinen on se, että niin sanotusti tämä ikuinen ostomentaliteetti alkaa hiipumaan. Mm. Me on nähty pitkän aikaa nyt sitä, että keskuspankit kun elvyttää, niin aina löytyy markkinoilta sijoittajia, jotka ostaa hyvin nopeasti kiinni nämä nähdyt kurssilaskut. Mm. Eli korjausliikkeiden jälkeen on nopeasti palauduttu hyvin stabiilille ja vakaalle nousu-uralle. On vaikea nähdä, että tässä tulisi enää vastaavanlaista, koska keskuspankkielvytys on takana ja kaikki sijoittajat tiedostaa sen, että me aletaan olemaan tässä taloussuhdanteessa aika pitkällä. Eli pikkuhiljaa aletaan kyttäämään, että milloin tämä on ohi. Mm. Ja siinä mielessä niin tämmöisten taktisluontoisten lyhyempien näkemysten ottaminen on tällä hetkellä markkinoilla aiempaa tärkeämpää. Kyllä. Ja toinen asia, minkä nostaisin esille, niin on totta kai sitten tämä kauppasotanäytelmä. Nythän Kiinalla ja USAlla on 90 päivän neuvotteluperiodi, joka päättyy helmi-maaliskuun taitteessa. Me uskotaan kyllä vakaasti siihen, että tämän periodin loppumetreillä taputellaan jonkinnäköinen sovinto tähän kauppasotaan, koska sen kustannukset alkaa nousta kaikille liian suuriksi. Kyllä. Okei, hei, meillä on tämä kypsynyt markkina syklin loppuvaiheessa, kauppasodan loppunäytös. Mitä tämä vaikuttaa osakkeisiin? Mitkä on meidän osakenäkemykset nyt tässä? No, tällä hetkellä niin tosiaan taktisluontoisesti ollaan hyvin positiivisella osakenäkemyksellä liikkeellä. Eli markkinat meni vähän liian synkiksi tuossa viime vuoden lopulla, eli alettiin hinnoittelemaan jo aika isoa riskiä taantumalle. Ja sellaista ei meidän mielestä kuitenkaan näköpiirissä vielä ainakaan tänä vuonna. Ja toisaalta sitten se meidän luottamus siihen, että saadaan ratkaisu tähän kauppasotaan, niin sen pitäisi toimia ainakin lyhytaikaisena ajurina sekä reaalitaloudelle investointien kautta, että sitten myöskin markkinoille ja yhtiöiden tuloksille. Eli uskotaan, että tästä keväästä ainakin tulee osakkeille ihan positiivista aikaa. Okei, kuulostaa hyvältä. Kiitos näistä kommenteista, Antti. Teille hyvät katsojat, muistakaa käydä netin kautta ilmoittautumassa. Me pidetään tästä sijoitusstrategiasta webinaari ensi viikon keskiviikkona 16. tammikuuta kello 18. Ilmoittautumislinkki tähän webinaariin löytyy op.fi säästäminen ja sijoittaminen sivuilta. Kiitos. Kiitos.